Morjesta, moi vaan kaikille ja tervetuloa seuraamaan Elias Luukkosen In the Back-videota vuodelle 2021. Mä oon Roy Sommarberg ja me ajateltiin Eliaksen kanssa vähän poiketa normeista tällä kertaa ja tehdä tähän alkuun tämmönen pieni haastattelu, koska osalle pelaajista Elias ei varmasti ole vielä tuttu, vaikka ollaan nähty Elias jo muutamassa kärkikortissa tänä ja viime kautenakin. Ei muuta kuin Eliaksen haastattelun pariin. Mä aloitin frisbeegolfin 2016, kun mentiin koulun kanssa kokeilemaan Puolarmaa-radalle. Ja ekat viikkokisat oli sitten 2017 syksyllä. Ja PDK-kisoja mä aloin pelaa 2018. Mä oon pelannut fudista 7 vuotta. Sitten pesistä aloitin oikeastaan samaan aikaan kuin frisbeegolfin. Pelasin 4 vuotta, mutta sitten se jäi vähän tässä viime vuonna. Ja sitten kaikkea muuta urheilua tullut vähän kokeiltua, mutta ei oikeastaan aktiivisemmin. No oikeastaan alusta alkaen mun esikuva oli Simon Lizotte ja tätä vielä boostasi semmonen juttu, että mä olin itse asiassa Simon Lizotten kanssa pelaamassa, kun mä olin about 13-vuotias. Tällä hetkellä oikeastaan putti on se, mikä mulla on vähän epävarmempaa kuin muu peli. Et drivit on hyvin ja sitten putti on se, mitä pitäisi kehittää. Mun suurin saavutus tähän mennessä on se, kun mä voitin 2020 Junnu SM MJ15-luokassa. Tää oli semmonen tavoite, mitä mä olin asettanut jo aika kauan sitten, että mä haluan voittaa Junnu SM ja viime vuonna se onnistui. Oikeastaan mulla ei ole hirveästi tavoitteita. Tää on mun eka vuosi kunnolla Pro-luokas pelaten, niin oikeastaan ainoa tavoite on se, että sais tonnin ratingin ja pääsis ainakin kerran videolla pelaamaan. Ehdottomasti olisi kyllä hauska päästä esimerkiksi Jenkkeihin just, mutta siihen on ehkä vähän vielä matkaa, että sinne pääsis tai oikeastaan kannattaisikaan mennä pelaamaan. Moro, se on Elias Luukkonen täällä ja nyt katsotaan, että millä kiekolla mä heitän vuonna 2021. Elikkä lähdetään puttiputtereista. Mä puttaan P-Linin P2. Nämä on molemmat aika kuluneita, käyttänyt jo pari vuotta. Täällä valkoisella mä puttaan alle 10 metristä. Eli tällä kaikki rinki 1 putit. Ja täällä punaisella mä puttaan pidemmältä, eli 10 ulkopuolelta. Sitten heittoputtereita. Mulla on 2 senseitä. Tää sininen, tää on vähän alivakaampi. Tätä mä käytän suoriin ja ylikääntäviin lähäreihin. Sitten tää keltainen, tää on vähän vakaampi. Tää feidaa lopussa vasemmalle. Ja tätä mä käytän hysselähäreihin ja pieniin fleksiheittoihin about 80 metriä asti. Sitten mulla on tämmönen tosi kulunut D-Linin P2. Tällä mä oikeastaan heitän lähinnä vaan mettässä tai sitten kovaan myötätuuleen. Jos pitää heittää forella hysseheittoja, jotka kääntää yli ja menee vasemmalle. Tai sitten rystyllä tosi tiukkoja hyzer-flippejä. Myös jos pitää puttaa tosi pitkältä, ehkä 35 metristä asti. Sitten mä puttaan tällä. Pitkiä layuppeja ja ylikääntäviä heittoja. Sitten viimeinen heittoputteri on Tactic. Tätä mä heitän oikeastaan pelkästään forella. Eli forelähäreitä. Forella hyssee, joka feidaa loppuun. Flattia heittoa, joka myös feidaa loppuun. Tai pieniä fleksejä. Tää on mun ihan luotto forelähärikiekko. Sitten seuraavaksi midarit. Elikkä mun perusmidari on MD3, mulla on niitä 3. Kaikista alivakain on tämmönen Eagle McMahony Color Glow MD3. Tää on tosi kulunut, ollut bagissa jo 2 vuotta. Tää on hyvä, kun pitää heittää hyssessä ja saada kääntää kiekko yli. Tää on ollut jo 2 vuotta mun ihan luottokiekkoja ja tulee luultavasti olemaan tulevaisuudessakin. Sitten vähän vakaampi on tämmönen Swirly S-Line MD3. Tää on vähän vähemmän alivakaa kuin toi Eagle MD3, mutta silti kääntää hyssestä flatiksi ja lentää tosi suoraan.
Sitten vakaimpana Metal Flake MD3. Vaikka tää onkin mun vakaa MD3, niin tää ei silti ole mikään ylivakaa. Tää oikeastaan lentää vaan suoraan ja ihan vähän feidaa loppu. Ja MD3 mä yleensä heitän noin 105-110 metriä asti. Sitten oikeastaan aika lailla niinku kikkaheittoihin midarina on Mutantti. Tää on todella ylivakaa verrattuna MD3, eli tällä mä heitän kova vastatuuleen, tai jos pitää heittää midarilla piikkihyssee, tai tosi jyrkkiä fleksiheittoja, feidaa aina takaisin ja ei ole mitään tuulta, mitä tää kiekko ei kestäisi. Sitten väylädrivereihin mulla löytyy yksi FD. Tätä mä käytän aika harvoin. Oikeastaan pelkästään jos pitää heittää mettässä semmosia hiljaisia heittoja, mitkä mä heitän hysseen ja flippaa flatiksi. Tai sitten tosi kovaan myötätuuleen. Tää on tosi alivakaa kiekko, eli tällä ei voi heittää ihan täysiä oikeastaan, mutta hyvä ylikääntäviin ja hysseflippeihin. Sitten mulla on 4 FD3. Tää on mun luottoväylädriveri. Mulla on kaiken vakauksisia. Lähdetään alivakaimmasta. Elikkä mulla on 2 Color Glow FD3. Tää pinkki. Tää on tosi kulunut. Tää kääntää jo yli pikku hyssestä flatiksi ja pikku antsaa. Tätä mä käytän oikeastaan lähinnä forella, jos pitää heittää suoria foreheittoja, jotka ei oikeastaan käännä hirveästi yli eikä feidaa. Ja sitten rystyllä tää on jo vähän alivakaampi, että voi heittää suoria väyliä ja vähän ylikääntäviä. Sitten uudempi versio samasta kiekosta. Tää on myös Color Glow FD3, mutta tää on niin uusi, että tää ei vielä oikeastaan käännä yli ollenkaan. Eli tää on tosi suora ja lopussa aina feidaa. Heitän sekä rystyllä että forella. Sitten tää oranssi FD3. Tää on ihan perus C-line. Tää on tosi flatti, tää tuntuu tosi hyvät käteen varsinkin forella. Ja tää on ihan mun luotto fore-lähärikiekko. Avoimella heitän oikeastaan kaikki lähärit 100 metriä asti tällä. Jos ei tuule hirveästi tai sitten oo mitään ihme linjoja mitä pitää heittää. Ja rystyllä heitän vähän vähemmän, mutta rystylläkin tää on hyvä ylivakaa, hyvä hysseheittoihin, ehkä 100 metriä asti myös. Sitten mun ylivakaan FD3 on Glow C-line. Tää on tosi jyrä. Täällä voi heittää mihin tahansa tuuleen, rystyy sekä foree, fleksiheittoi, piikkihyssee. Tää kestää oikeastaan kaiken tuulen, mitä tulee radalla vastaan. Sitten vähän niin kuin väylädriverin ja pituusdriverin välissä mulla on PD:t. Mulla on 2 PD:tä, molemmat S-linea. Tää vihreä, tää on tosi kauan ollut bagis. Tää on kulunut. Tän voi heittää hysseen, flippaa flatiksi, liitää tosi suoraan. Tää on myös tosi flatti, eli se on forella tosi hyvä. Mä voin heittää forella hysseen ja se flippaa flatiksi ja lentää suoraan. Tää on kenties meikäläisen lempparikiekko. Sitten tää punainen PD. Nämä on molemmat aika vanhaa runia, en tiedä mitä runia, mutta ihan kynällä merkattu pohja ja tällä. Tää on paljon vakaampi kuin toi vihreä, mutta tääkään ei ole mikään ylivakaa. Et täälläkin voi vielä heittää suoria heittoja, jotka feidaa vähän loppuun. PD:t on siitä hyviä, että näitä voi heittää täysiä tai hiljaa, ja ne lentää aika lailla samalla tavalla. Käytännössä jos mä heitän täysiä PD:llä, niin se lentää noin 130 metriä asti. Tosi kontrolloitava kiekko. Siksi PD on mun lempparikiekko. Sitten pituusdrivereihin. Meikäläisen lemppari pituusdriveri on DD3. Mulla on näitä 4 bagissa. Lähdetään alivakaimmasta. Eli tää punainen, tää on ollut jo 1,5 vuotta bagissa. Tätä mä käytän oikeastaan pelkästään kovassa myötätuulessa. Tai sitten jos pitää saada tosi jyrkkää hyzer-flippiä tai korkeita ylikääntäviä heittoja. Tää on sen verran alivakaa, että tätä tulee aika harvoin käytettyä. Sitten tää punainen, tää on ehkä mun lemppari. Tää on myös melko alivakaa, mutta tää on kuitenkin vielä ihan heitettävä. Et tällä mä heitän kaikista pisimmät heitot. Tän kun saa oikeaan kulmaan liitämään, niin tää lentää tosi pitkälle. Mä heitän sekä rystyllä että forella. Käytännössä
vähän suoristavia heittoja tai vähän ylikääntäviä heittoja. Mutta tääkin on sen verran alivakaa, että tätä ei kyllä vastatuuleen viitti heittää. Sitten mun pääpituusdriverit on nämä 2 DD3. Nämä on oikeastaan ihan identtisiä, mutta mä oon merkannut näihin, että tällä mä heitän pelkästään rystyä ja tällä pelkästään forea. Nämä on hyviä siitä, että vaikka nämä onkin aika vakaita, niin nämä silti liitää tosi pitkälle. Ja nämä myös kestää tuulta. Eli tää on käytännössä täydellinen pituusdriveri mulle. Ja näillä mä heitän sinne 140 metriä asti. Oikeastaan niin pitkälle kuin käsi riittää. Sitten jos DD3 oli alivakaa, jos on kova vastatuuli tai pitää saada paljon jyrkempää hysseä, sitten mulla on 3 PD2 bagissa. Lähdetään taas alivakaimmasta. Eli Glow PD2. Tää on aika erilainen kuin suuri osa PD2 sillä tapaa, että tää liitää suoraan aika pitkään ennen kuin se feidaa. Eli tää ei ole ollenkaan niin jyräkiekko. Tää kestää hyvän vastatuulen, mutta myös liitää aika pitkälle. Heitän sekä rystyllä että forella. Sitten ehkä mun lemppari PD2. Tää on vanhaa runia, S-line, tämmönen Chaos. Ja siis tää liitää tosi paljon, mutta sitten tää on myös ylivakaa. Tää käytännössä kestää minkä tahansa vastatuulen, mutta sit ei ole myöskään semmonen ihan taltiton jyrä, että ei niinku lennä mihinkään. Tätä mä heitän lähinnä rystyllä, koska tää on aika domekas. Mutta siis jos pitää heittää 100-120 metriä hysseheittoa tai sitten kovaa vastatuuleen, niin tällä mä heitän. Ja sitten bagin ylivakain kiekko ehdottomasti on Metal Flake PD2. Tää on ihan tajuttoman ylivakaa kiekko. Mä en saa tätä lentää ollenkaan pitkälle, koska tää on niin ylivakaa. Käytännössä heitän tällä pelkästään piikkihysseä. Tai sitten, jos on joku ihan järkyttävän kova tuuli, sit mä saatan heittää tällä. Mutta tätäkään ei tule hirveästi käytettyä, koska tää on niin ylivakaa. Mun käsi ei vaan riitä tähän. Elikkä siinä oli mun kiekot, mutta tässä bagissa on myös pari juttua, mitä mä haluan kiekkojen lisäksi esitellä. Ensinnäkin Puskasoturien seuran 2 tagi. En tiedä miksei ole 1 tagi, ei ole vaan sattunut kohdalle. Haluaisin kyllä itselle sen. Kyllä se joku päivä tulee vielä. Ja sitten toinen juttu on mun mini. Tätä mä oon käyttänyt kisoissa siitä asti, kun mä oon alkanut kisata, eli vuodesta 2018 alkaen. Mä sain tän itse asiassa Janne Hirsimäeltä joskus ihan junnuna, kun mä pelasin hänen kanssaan. Ja siitä lähtien tää on tuonut mulle hyvää onnea kierroksille ja toivottavasti myös hyviä tuloksia. Eli mä olin Elias Luukkonen ja siinä oli mitä mä heitän vuonna 2021. Kiitos kun katsoitte videon. Meillä oli Eliaksen kanssa tosi hauskaa kuvata sitä täällä Kaatiksen tuulisella radalla. Jos haluatte tukea Kovabunga Disc Golfin kanavaa, niin laittakaa kanava tilaukseen ja ei se haittaakaan, jos vaikka tykkäätte videosta. Varmasti motivoisi mua tekemään lisää videoita ja entistä enemmän materiaalia kanavalle. Hei, alle voitte kommentoida ihan yleisfiilis, mikä videosta jäi, tai jos teillä heräsi kysymyksiä Eliakselle, mä saan varmasti Eliaksen vastaamaan teille niihin kysymyksiin. Mua kiinnostaa myös tosi paljon, että millaisia videoita te halusitte nähdä tällä kanavalla jatkossa. Mä alan tässä ihan lähipäivinä työstämään jo seuraavaa videota, joten kommentoikaa alle, millaisia videoita te halusitte nähdä tällä kanavalla, ja mä luen kaikki kommentit läpi ja kaikki teidän ideat läpi. Hei, ei kai siinä muuta. Nauttikaa kesästä ja hyviä heittoja. Morjes!